Tilanne on päällä. Nyt on iso. Iso, Ruuskasella on iso. Ei saatana, nyt muuten jytkyttää. Pörkele, hitaasti nousi. Kato, se näkyy. Kato. Ei Oi vittu, mitä iso kuhankylki, pörkele. Mutta sehän onkin tuoli. No ei mitään helvettiä. Vittu se Vapaa russahtaa vielä. Ei saatana. tulee mieleen joku muu. Vittu, että on iso tuoli. Taitaa olla ihan kunnon tuoli. Tai onkohan mittatuoli? Voi olla. Tää syödään illalla. Ei saatana. Oi, mikä mötkö! 2 kilon tuoli! Tuntuisi kyllä isommat kuin 8. Vittu Miltä nyt tuntuu? hyvältä. Ja missä on ottipeli? Veikin Tietenkin. Todellakin, näin se menee. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.